Here's another one. Mutta sitten vihdoinkin pienen teesiima hauksen jälkeen niin fyysisiin peleihin. Esimerkiksi nopea pieni Dreamcast katsaus, Shadowman ja Tomb Raider Last Revelation, eli siis Tomb Raider 4. Muistaakseni himulta on pyydetty, että pelasi jotain klassista Tomb Raideria ja lupasin pelata siinä vaiheessa, kun saan käsin Last Revelationin, ja no, nyt mulla se on. Eli pitäneen jossain vaiheessa kai jotain video-omatskoa tästä keksiä. Ja no, Tomb Raiderithan on klassisia noita kolmannen persoonan toimintapelien vähän niinku pioneereja, voisiko sanoa. Itse en näistä koskaan syttynyt syystä jotain ihan tarkalleen muistavaa, vaan mulle vähän ehkä vaikeeta, kun olin pieni, kun ei ole kuitenkaan semmoista ihan yksinkertaista suoriviivaista bang-bang-meininkiä, vaan just oli sitä kiipeilyä, tutkimista, ja no, kontrollit ehkä vähän kankemmat kuin vaikka verrattain johonkin Apocalypsein esimerkiksi, jos näin nopeasti yritän niin ilmaista sitä, että miksi en pitänyt näistä, mutta pidin Apocalypsista. Ja nyt tämä nelonen, niin mulla aikana oli tämän lainassa Serkulta, ja sen takia tästä vähän niin kuin ehkä innostuin. Kenties voisin huomata, että ringaistille myös jossain vaiheessa on Chroniclesinkin, eli se vitosen. Ja tämän alku nyt oli ensiksi vähän semmoista, että just niin kuin perustutoriaalia, missä tuli vähän huomattua, että kontrollit on ehkä hiukkakankeita. Yhdessä kohtaa mä jäin jumiin, kun en heti keksinyt, että missä mun pitäisi liikkua, mutta kokonaisuutena niin ehkä iästään huolimatta edelleen en kohtuullisen toimiva peli ainakin. Shadowman taas sitten, niin tämän pleikkaversiohan on, jos Candy Crushista seuraa, niin ilmeisesti aikamoisen kauhea, ja mulla on se. Ja itsenäinkin, vaikka sen oikeastaan olen myymässä pois, ajattelin, että tämä Dreamcast-versio olisi ehkä aavistuksen verran parempi, ja ainakin framerate on parempi, ja samanlaisia äänibugeja ei itsellä tullut vastaan, mutta kohtuullisen tunnoton on tämä toimintaa, tämä kuitenkin loppujen lopuksi on. Kenties mä olin tästä vaan kiinnostunut sen takia hausittain myös, että saisi vähän jotain täytettä Dreamcast-tyllyyn, ja mä olin tätä joskus tämän omistin lapsena PC:llä, että kai haluaisin joskus nähdä, jos tämäkin onnistuisi läpi pelaamaan. Ja nyt sitten ennen kuin itse asiassa jatketaan loppuun näitä muita pelejä, niin piti oikeastaan jo heti alkuun ottaa, mutta vähän pääsi unohtumaan, mutta otetaan tähän väliin se nopea tämmöinen niin kuin mun laitteistoesittely taas jälleen kerran, että tämmöinen vihreä Xboxi tuli löydettyä tuolta Vantaan Tikkurilan kierrätyskeskuksesta, kun oltiin siellä Jaffan kanssa käymässä. Lähinnä huvikseen sen takia, jos ajattelin, että kun olen äänässä tämmöinen boksimies, niin miksi mulla voisi olla vaikka myös vihreä Xboxi. Mutta sitten se, mikä oli vähän isompi yllätys, oli se, että tämän boksin mukana tuli myös tämä tämmöinen alkuperäinen Xbox, niin kutsuttu Duke-kontrolleri. Eli tämä tämmöinen aivan valtavan kokoinen ensimmäinen malli, niin kun, jos tätä nyt vertaa, no, mulla ei nyt ole tässä sitä niin kuin S-mallia, mistä tuli vähän niin kuin se standardimpi boksiversio, mutta jos tätä vertaa siihen, niin nämä musta ja valkoinen nappi, niin nehän on siinä S-versiossa täällä alapuolella, ja sitten muutenkin tämä kokonaisuus on vähän pienempi, ja näiden nappien sijoittelu on semmoinen, vähän niin kuin ne ei ole tälleen vinossa, vaan ne on ne silleen niin kuin suoraan, että niin X on tossa, ja sitten B ihan suoraan sen vieressä tossa, ja niin edelleen näin tämmöisessä niin kuin slanted angleissa, ja oliko sitten, että niin ja sitten toi start ja select nappulat on niin kuin, vähän niin kuin tuolla D-padin niin alapuolella, niin kuin jossain about samassa paikassa, missä musta ja valkoinen olisi täällä näin, mutta tässä toisella puolella. Ja mä muistan joskus silloin aikanaan, kun boksi oli uusi juttu, ja mä testasin tätä Duke-ohjainta silloin. Olisikohan ollut jossain paikallisessa pelikaupassa, kun siellä oli boksi testattavana, ja mä otin tätä ohjainta käteen, niin silloin muistan ajatelleen, että aivan liian iso nappulat, nämä perusnappulat, aivan liian lähellä toisiaan, että kun yritin painaa niin vaikka A-ta, painoin painamaan B-tä ja et cetera,
Ja tämä nyt itse asiassa on mun toinen Duke-ohjelmani, koska mä ostin niin tuolta niin Retromagiasta aikaisemmin toisen, eli mulla on nyt kaksi Duke-ohjainta. Ja yllätykseni olin myös huomannut sen, että mä itse asiassa pidän tästä Duke-ohjelmasta ehkä enemmän kuin sitä S-mallista, koska tää on tosiaan iso, mutta mulla on kohtuullisen iso kädet. Tähän on aikas niin kuin on hyvä tuntuma, ja kun tottuu siihen, että nämä mustavalkoinen onkin täällä ylhäällä eikä alhaalla, mihin on ehtinyt tottumaan. Ja ei tämä aluekaan näiden nappoiden väis loppujen lopuksi on niin pieni. Joissa tapauksessa esimerkiksi vaikka kun miettii jotain tappelupeliä, niin sehän on melkein vaan hyvä, että saa niin kuin nopeasti hyvin painettua kahta nappulaa yhtä aikaa. Niin mä itse asiassa hyvinkin paljon pidän tästä Duke-ohjaimesta. Mä olen nytkin, kun mä olen vähän joustunut mun jonkin verran perusboksilla pelaamaan, niin mä olen käyttänyt nimenomaan just tätä Duke-ohjainta sen alkuperäisen S, tai siis uuden S-mallin sijaan. Et hyvin niinku acquired taste, mutta mä jopa pidän tästä. Tää on ollut yllättävän niinku mun toimiva kapistus, varsinkin siihen mitä itsekin niin muistelin sen olevan. Mutta sitten back on track, ja no koska nyt kerta puhuttiinkin, niin Xboxista, niin otetaan vaikka niin tämä Xbox-paili ensimmäisenä. Perus Xboxille mulla ei ole nyt kertynyt muuta kuin yksi peli, joka harvinaisesti jopa löytyi niin tuolta conventionista, kun tuli käytyä taas tuolla Desukon Frostbiteissa, niin en olisi uskonut, että sieltä löydän peli, mikä muuta puuttuu, mutta Brian, hän Lara International Cricket 2005, monen kertaa piti tsekata titlejä, tämä löytyi sieltä, niin oliko se, puolen kuun pelien osastolta. Tosiaan kriketti, peli, urheilupeli, ja mä itse asiassa juuri huomasin sitä, että multa puuttuu boksilla itse asiassa aika monta krikettipeliä, jotka on sitten vaan hommattava, ja tämä oli niistä nyt ensimmäinen. En ymmärrä kriketistä hevon hemmettiä, ja tossakin pelissä päädyin niin aluksi vaan syöttelemään syöttämistä, ja muistaakseni en päässyt edes lyömään, ja en jaksanut odottaa, joten sen testaaminen jäi sitten siihen. Sitten 360-pelejä, ensimmäisenä yksi sairaan mielenkiinnon kohde, Sonic Free Riders, jos jotenkin Angry Joe'ta seuraa, niin tietää, että tämähän oli yksi, Vama on edelleenkin yksi hänen inhokkipelejään, koska tämä oli ensimmäinen 1/10, minkä hän koskaan hän jakoi, ja oli silloin hänen paskin peli, se olisi ollut vuonna 2010. No itse asiassa pakko olla, koska seuraavana vuonna tuli Mind Jack, joka sitten oli vuoden 2011 paskin peli, sen ainakin muistan. Tästä itse kokeilin lähinnä vaan tutoriaalia jonkun aikaa, kunnes tuli semmoinen kohta, että piti tehdä semmoinen niin spin jump, vähän niin kuin siis hypätä niin kuin silleen kääntyen ilmassa. Ja se ei tahtonut millään oikein toimia, mutta samoin aikaan yksi Jaffan kaveri oli käynyt, se oli iso Sonic-fani, ja hän onnistui siitä jollain ihmeen tavalla, pääsee sitten läpi ja kokeilemaan itse kisaamista. Ja vaikka mä sanoisin, että tutorial-aikana nämä mekaniikat, kuten sormuksiin kurottaminen, ohjaaminen sun muu, niin ne toimi mulla ainakin paremmin kuin olisi voinut olettaa ottaa huomioon, mitä näistä kuullut, niin itse ne kilpailut kyllä vaatii niinku sen tason mun suorittamista, että jollain Kinectillä se on aikamoisen hankalaa, että ei kyllä yleensä siltikään mikään hyvä peli ole, vaikka toimikin niin paremmin kuin kenties olisi voinut olettaa. Että ei niinku tapahtunut mitään sitä semmoista älytöntä, että ei vaan vastaa mitenkään kommentoi. Vaikkakin se on kyllä aika peräsuosia, että periaatteessa siis pelaa sitä peliä tälleen sivuttain. Ja ohjaaminen tapahtuisi tälleen kallistamalla itse asiassa ei-sä. Tai ainakin itselle niinku tää taaksepäin kallistaminen, koska sun pitää kallistaa aika paljon taaksepäin, kun se alkaa kääntymään. Ja se on vähän hankalaa ainakin itselleni, joka en ole mikään kauhean venyväinen tapaus. Sitten tosiaan kun sanoin, että Divinitystä tulee hei vielä juttua, niin Divinity 2, Ego Dragons ja Divinity 2, The Dragon Knight Saga. Ostin nämä molemmat luottomyyjältä eBaystä. Olettaen, että nämä olisi eri pelejä, mutta itse asiassa se onkin niin, että muistaakseni niin tämä peli sisältää tämän Ego Dragonsin ja sitten sen jonkun mun jatko-osan. Minun löytyisikö mä täytyy nopeasti sitä nimeä. Flames of Vengeance. Eli päättäisi tämä on ihan hyödytön kappale, mutta no onpa sitten, en vaikkapa varana, jos tälle sattuu lukemaan, jota olisikin sitten tietysti siinä menee se
Flames of Vengeance. Periaatteessa nämä on molemmat tämmöisiä vähän niin kuin selän takaa kuvattuja toiminta-roolipelejä. Ja on kohtuullisia semmosia nopean testin perusteella. Sitten pari tämmöistä hankintaa, mikä itse asiassa oli semmosia, että kun paikallinen pelikauppa, joka nyt tällä hetkellä on muuttanut, niin heillä oli tämmöistä niin kuin inventaario-alea menossa. Niin tuli hommattua kaksi peliä, mikä mulla on jo ennestään, mutta jos mulla ei ollut kunnon kansia ja halusin niin kunnon kannet, ja kun nää irtosi jollain muutamalla eurolla, niin El Shaddai ja Spider-Man Friend or Foe. Tää El Shaddai on tämmönen niin kuin on hyvin stylistinen, tommosen tosi mielenkiintoinen ja komea artstylin omalla vähän niin kuin mun, no vois kai sitä kutsua toimintapeliksi. Toiminta itsessään on vähän ehkä silleen niin kuin laimeeta tai miten tätä testasin uudestaan nopeasti, niin jo ensimmäisissä vihollisissa niin vähän niin kuin tuntuu puuduttavalta tuo taistelu. Se voi myös johtua siitä, että muista kunnolla kaikkia tämän mekaniikkoja. Mutta jo pelkästään tuo artstyle on sen verran komea, että kenties joskus tulee tähän syvennyttyä vielä kunnolla. Spider-Man Friend or Foe taas on semmoinen peli, että tätä mä aikanaan vihaasin todella paljon. Mä testasin tästä demoa 360-sellä. Mutta se on yksi ensimmäisiä demoja, mitä koskaan kokeilin. Ja mä todella vihaisin tätä, koska tässä ei ole niinku kunnon web-swingausta oikeastaan mitään semmoista, mitä tätä edeltäneissä Spider-Man-peleissä oli. Esimerkiksi just Playcardin Spider-Manit ja Spider-Man The Movie, olisiko ollut Spider-Man 2-nenkin ollut. Pakkohan sen oli olla, kun se oli edellinen konsolisukupolvi. Niin tää on sitten lähinnä vaan tämmöstä niinku, voisiko verrata Marvel Ultimate Alliancein tai tohon X-Men Legendsiin, että mä oon vähän niinku ne, mutta laittia, jos näin, sulla voi olla mukana vaan yksi niin kaveri, ja tosiaan niinku Spider-Manin web-swing-haus on vähän olematonta, ja seinillä ei voi kiipeillä, ja tää on vähän niinku tämmönen enemmän NLAS-asten MP-peli niin loppujen lopuksi, mutta testattua tätä nyt uudestaan, niin ei tää ehkä ihan niin kamala oo kuin mitä mä muistin, niin semmoista kevyttämättövihettä, mutta ei kuitenkaan oikein mikään hän oikea Spider-Man-peli missään tapauksessa. Sitten ennen peliä, joka tuli myös hommattua paikallista pelikaupasta, jonka olisin halunnut Pleikka 3-versiona, ja mitä heiltä ilmeisesti Pleikka 3-versiona kovasti kysellään, mutta Saw, eli siis tähän Saw on elokuvasarjaan pohjaava peli, joka on meille tullut fakkona. Amilta vielä siinä aikoina, kun Konamilla ainakin luultiin, että olisi vielä jonkin verran inkkareita hakanootissa. Mutta niin, että mä ei saanut kovin kummosta vastaanottoa. Joskin on paljon parempi kuin vaikka niin jatko-osa peli, johon kyllä pelisarjasten onneksi ja loppuun elokuvata nyt on tehneet pienimuotoista comebackia, mutta en päätä puhumaan siitä. Tämä peli tosiaan oli Gaivin arvostelun mun perusteella mulle vähän niin tämmöisen sairaaloisen mielenkiinnon kohde, ja ajattelin kai nyt sitten, että alun perin tästä olisin saanut kohtuuhelvan platinatrofin pleikalle, mutta kun miettii, niin mä en ole itse asiassa 360-sellä pahemmin niin kuin platinattanut, tai mä itse asiassa yhtään tiedä, että mikä siellä on se termi, kun saa kaikki noi pelin achievementit, mutta ehkä tästä voisi sitten tulla yksi semmoinen peli, mistä tulisi hommattua kaikki achievementit, jos se kertaa on kohtuullisen helppoa. Ja tää itse asiassa Muksi mitä tätä lyhyesti tässä, niin tässä siis sä pelaat tuolla etsivät täpillä, jota elokuvissa näytteli Danny Glover, tai vissiin vaan elokuvassa, mutta tässä niin hahmolla ei ole ensimmäisen leffan jälkeen enää esiintymisiä. Tähän nyt ei ole saatu Danny Gloverin niin ääntä eikä likenessia, ja pelaaminen on vähän niin semmoista hidasta etenemistä semmoisessa ränsistyneessä mielisairaalassa, ja jonkin verran taistelua siellä olevia muita ihmisiä vastaan sekä erinäisten puzzlejen selvittelyä. Mutta tää oli itse asiassa nopea testipäivästä yllättävänkin hyvä. Mä itse asiassa tavallaan tykkäsin niin tästä. Kuolin kyllä tuossa, kun tässä myös pitää pelastaa näitä muita Jigsawin pelissä mukana olevia tyyppejä, mitä sä et ikävä kyllä voi valita, haluatko auttaa niitä vai et, niin toiseen en niistä pelastettavista jäin vähän niin kuin jumiin, kun en saanut katkaistua sitä pusleja tarpeeksi ajoissa, mutta meillä on kyllä vielä tähän palata, ehkä tosiaan tästä vaikka saadakin kenties sen ne kaikki achievementit tai tolleen. Tämä ei ollut läheskään niin huono kuin olisi voinut luulla, mutta se jatko-osa, niin siihen en ei varmaankaan kyllä edelleen kannata koskea. Tämä sen sijaan, jos on Soul-leffojen fani, niin voisi olla edes jollain tasolla sen arvoinen, varsinkin jos halvalla onnistuu löytämään.
Sitten en Vani-pelejä muutama kappale. Rage 2, peli, jonka muuten sen Angry Joe laittoi viime vuoden huonoimpien peliensä listalle. Jossain olisiko ollut top 20 pohjapuolella. Ja muuten tästä kovasti puhuttiin, että tämä oli melkoisen iso pettymys viime vuodelta. Ja tosi nopeasti ihmiset edes unohti, että tämä julkaistiin viime vuonna. Itse päädyin nostamaan tämän One-version siksi, että lainasin yhdessä vaiheessa nelosversion kirjastosta. Ja yllätykseni tykkäsinkin siitä hyvinkin paljon, tai no hyvinkin ja hyvinkin paljon, mutta aika paljon. Ja sitten kun tämä osui käsiin, että tämä sai kympinä tämän One-version, oli vähän niin kuin, että no miksikäs SA? Kyseessä siis niin kuin tämmöinen avoimen maan hieman FPS, jossa on vähän niin kuin tämmöistä niin kuin anarkistisempaa, värikkäämpää meininkiä, vaikka kyseessä on maailmanlopun maailma, eli tässä ei kuitenkaan samanlaista lohduttomuutta kuin jossain in Falloutissa. Ja vaikka nyt myönnän, että tässä tietysti vähän on pain in the ass se, että kun saavut vähän johonkin vihollisleiriä, kun sä oot sen tyhjätänyt, niin sitten sä joudut, tai ei sun ole pakko, mutta on kannattavaa niin kuin etsiä sieltä näitä tämmöistä kaikki arkut, missä on ylimääräistä valuuttaa ja asun muita kaikkia collectibles, niin se on ehkä vähän hidastelmasta, jos kyseessä on tosi iso base. Mutta silti itse kyllä tykkäsin tästä jonkin verran, ainakin halvalla, kun jos saa, niin voisin suositella. Sitten peli, mikä hän löysikin, niin tiedänsä mun viime parhaimpien pelin joukkoon, eli Outer Worlds. Tästä oikeastaan voisi sanoa, että jos haluaa enemmän hän kuulla, niin kannattaa ne katsoa se mun viime vuoden top 5 huonoimmat ja top 5 parhaimmat pelit. Ja tätä nyt en ole vielä ehtinyt niin hirveästi jatkaa eteenpäin, sen henkilö on ulostulosta alkaen, mutta tämä tosiaan sitä olisi ehkä ehtinyt enemmän pelaamaan, olisi voinut olla viime vuoden paraskin peli. Ehdottomasti ihan kiinni jos tykkää tämän tosiaan vaan niin Fallout 3, New Vegas ja 4, tämä on hyvin niin niidenkin tasosta kamaa, hyvin samantyyppinen ja melkein sama tasoinen sitten vielä. Sitten Code Vein, niin peli, joka tuli hommattu lähinnä siksi, että tämäkin on tämmöinen Dark Souls-like, mutta tässä on tämmöinen niin kuin mun hyvinkin monipuolinen hahmo, jossa voit tehdä tämmöisen oman animehenkisen niin hahmon, ja se tässä niin kuin kaikista eniten kiinnosti. Dark Souls-pelinä taisi niin kuin pelattavuuden puolesta on ehkä niin kuin aika keskikastia, mutta hahmolointi tässä on tosi hauska. Tässä saa tosi erilaisia tämmöisiä anime-vaifuja tai husbandoja aikaiseksi, niin kuin voisi kai kuvata. Sitten vielä Gears 5, päätästään se pitäisi olla Gears of War 5, mutta ilmeisesti nyt on nimi vaihtu vaan Gearsiksi. Hommasin tämän lähinnä sen takia, kun kuuluu, että no, nelonenkin mun tuli aikana hommattua siis Gears 4 tai Gears of War 4 vielä siinä kohtaa. Sen takia, että kun samoihin aikoihin tuli Halo 5 ja sitä pudotettiin pois split screeni, mutta Gears of War 5 vielä on split screeni ja ja niin on itse asiassa tässäkin. Ja vähän niin kuin semmoisena niin kuin statementtina, että minä haluan, että split screenit säilytään näissä tämmöisissä, etenkin niin kuin split screenin co-op-mahdollisuus säilytään näissä konsoli-räiskinnöissä, koska se on niin kuin useimmiten näiden parasta antia, ja mä en edelleenkään, niin kuin, vaikka mulla olisi kaveri, jolla olisi tämä sama peli, niin se on niin paljon tunnelmaisempaa valta samalla sohvalla kuin onlinein kautta. Plus niin kuin on tämä kulma myös uudestaan tätä kiossa, ja sillä, että story on jopa ihan mielenkiintoinen, ja on semmosia niin kuin semi-open hand world on kohtauksia, että ei ole vielä vaan samanlaista putkijouksuräiskintää. Ja no Gearsista nyt on aina ollut ihan meneviä räiskintoja, että tätä et pelannut vaan niin nopeasti, että sanoa, olisiko tästä ollut niin kuin just viime vuoden pelimateriaalisia. Ja kyllä tässähän on jonkinlaisia mikromaksujuttuja, mutta vaan jotain kosmettisia ja lähinnä nettimonipeliin liittyy, että ne ei mua haittaa itseäni ainakaan. No sitten vaikkapa no itse asiassa tämän Sony Pile viimeiseksi, koska Nintendo ei ole vielä ollut yhtään huomiota tässä videossa, ei mennään Nintendon puolelle. Näitä löytyy melkein jokaiselle mahdolliselle alustalle, mitä mä omistankin Nintendolta. Ensimmäiseksi Super Mario Advance 4 ja Super Mario Bros. 3. Mario 3, sen havaamaan aika moni, tietääkin havaamaan aika moni on pelannutkin, mutta mulle itselleni aikanaan silloin, kun tämä ilmestyi GBAlle, tämä Super Mario Advance 4 ja Super Mario Bros. 3, niin tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä pelasin niin kyseisen pelin läpi. Ja koska mulla liittyisi tähän nostalgia sille, niin huomatta siitä, että Mario 3 saa Virtual Console, ja mulla se muistaakseni myös on Virtual Consolessa, niin mä osin nimenomaan tämän version käsin ihan tämmöisellä oikein kunnon pakettina, koska mulla on tosiaan hyvin vahvat
nostalgiasta nimenomaan tätä GBA-versiota kohtaan, niin halusin sen osoittaa sillä, että mulla on taas tämä kunnon onnin pakettihyllyssäni, ja tämäkin kosti retromagiasta, niin tähän tässä myös mukana tämmöiset kunnon muoviset suojakuoret, et niin kokonaisuutena hyvin hienosti säilynyt paketti. Muistaakseni jossain täällä oli jo tuossa, jos kameraan nyt näkyy, niin pikkasen näkyy, että on vähän revennyt tosta toi kansitaide, mutta kuitenkin niin kun olen hyvinkin tyytyväinen siihen, että miten hyvässä kuosissa tämä on. Sitten niin pelikauppa Pelimuru, siis niistä hommattu Mario Party 4. Peli on, joka pelatessani sitä pari kertaa on onnistunut kaatumaan muutaman kerran, mistä kenties johtuu se, että tämä peli jännästi kysyy sulta, että haluatko tallen. Itse asiassa ei kysy, vaan tässä on autotallennus, että niin kuin jokaisen minipelin ja roundin jälkeen tämä niin aina tallentaa. Ja sitten jos peli sattuu kaatumaan, niin kuin mulle ja mun kaverilla, kun pelattiin tätä kakkaksistaan, niin tämä yhdessä kohtaa kaatui ja sitten päästiin kuitenkin onneksi jatkamaan siitä, mihin oli jäätykin. Ja no, Mario Party, ja nyt on Mario Party, eli liikutaan pelillä erilaisilla pelilaudoilla ja pelataan mini-pelejä, jotka vaihtelee kaiken näkö. Siis sitä mielikuvituksista jutuista toiseen. Välillä pitää rämpyttää, välillä tehdä yhteistyötä, välillä osta vaan ympäri kenttää, jne. Ja vaikka tämän kanssa ei tosiaan ole niin paljon peliaikaa vielä takana kuin vaikka Mario Party, tai siis Super Mario Partyn kanssa, niin tämä nelonen on vaikuttaisi ainakin ole aivan niin erittäin niin hyvä pikku partypeli. Kenties tästä jos saa isomman porukan kasaan, niin pitäisi jonkinasteista videomatskuakin näyttää. Ainoa ongelmana vaan se, että mulla ei vielä ole 4 kupeohjainta, mutta 3 kyllä löytyy, joten ehkä 3 pelaajalla tästä saisi jotain jännää aikaiseksi. Nyt tietysti kun sanon on noin, niin sen järjestäminen olisi tietysti paljon vaikeampaa. No, ei sitä koskaan tiedä. Sitten yksi sairaaloisen mielenkiinnon on hankinnan kohde, Charlie's Angels. Vaan yksi niin oman konsolisukupolvensa niin pahamaineisimpia huonoja pelejä, perustuen siis näihin, niin ei siis siihen kaikista uusimpaan Charlie's Angelsiin, vaan niihin 2000-luvun alussa tulleisiin elokuviin. Ja tämähän on sellainen niin kuin tosi yksinkertainen beat'em-up peli, missä on lukitut kuvakulmat ja sä et edes pääse liikkumaan takaisinpäin edettyä kuvakulmasta toiseen. Ja jopa, vaikka mä en ole löysin mikään niin kuin tosiaan grafiikoista valittaja, niin tämän grafiikat on aika kulmikkaita, pelattavuus niin kuin tosi simppeliä. Ja muistaakseni niin yhdessä arvostossa, mikä olen tästä nähnyt, niin tässä niin yksi kenttä niin silloin luuppasi. Vielä niin pitkälle en välittänyt pelata, että huomasin, että pitääkö se paikkaansa, mutta aika yksioikoinen peli joka tapauksessa. Sitten Wii saanut mut kanssa tosiaan hieman rakkaa auttaa tässä Sin and Punishment and the Successor of the Skies. Periaatteessa tämmönen niin kuin mun eräänlainen raideräiskintä kyseessä, että sun hahmosi niin kuin liikkuu tuossa ruudun mun etulaidassa ja se voi myös niin kuin lentää ja niin kuin liikkua koko ruudun alueella tolleen, mutta periaatteessa siis niin kuin sä vaan liikutat hahmoa, väistelet et sua kohti tulevia ammuksia siten ja etenet kentän etenemisvauhdin mukaisesti eteenpäin ja räiskit vihollisia. Hyvinkin toimivan oloinen tapaus on sellaisena, mitä se on, ainakin niin kuin toiminta on vauhdikasta koko ajan tapa. Ahtuu ja saa olla tarkkana, mutta ei mitenkään ylivaikea, väittäisin niin ainakin. Ja tarina vaikuttaisi olevan, vaikka tämä vissiin on jatko-osa, tai tämä on jatko-osa aikanaan Nintendo 64, joka tulee ensimmäiselle Sin and Punishmentille, mitä en ole koskaan pelannut, mutta jos tästä innostun mun enemmän ja haluan storista tietää enemmän, niin kenties se pitäisi hommata, se ainakin löytyy virtuaalikonsolesta. Mutta tämän, jos saa käsinsä ja tykkää nopeatavuisista räiskinnöistä, niin tämä voisi olla ihan sen väärtikin. Anteeksi, taas pieni teetauko. Sitten peli, mikä löytyy hyvinkään GameStopista, joka nyttemmin on jo lopettanut, kun GameStop on lähdössä Suomesta. Ja jos tätä katsotte, ei tulevaisuudessa GameStop on jo poistunut, niin no, se on sitten vanha juttu. Mutta tämä oli tämmöinen sairaalaisen mielenkiintoinen hahankinta, eli Wing Island. Tätä aikanaan tilvissä haukuttiin hyvinkin paljon. En ihan tarkalleen muista mistä.
mutta vissiin siitä, että tässä niin kuin, kun tämä on tämmöinen lentopeli, missä sä lennät lentokoneella tommosilla söpöillä lintuhahmoilla, niin se ei tapahdu silleen, että sä pitäisit tota Joy-Conia vähän niin kuin tälleen kädessä ohjaisit tota konetta vähän niin kuin se sun Joy-Coni olisi, ei Joy-Coni vaan Wiimote, käytin Switch-termejä, niin käytät, että sä ohjaisit vähän niin kuin se olisi tuo niin lentokoneen tämä joystickki, vaan ihan vaan silleen osoittelemalla ja kääntelemällä kapulaa, mikä niin kuin on semmoinen systeemi, että se on semmoisena kuin se on, niin mun mielestä ne jopa toimii ihan kohtuullisen hyvin. Mä en sitä tiedä, että alkaisiko tämä pidemmän päälle vaan puuduttaa, koska tässä niin kuin on hyvin yksinkertaisia näitä tehtäviä tullut toiseksi vastaan, mitä sä teet, mutta tämäkin niin kuin silleen nopea testin perustaa mun mielestä niin mainettaan parempi peli. Tiedä sitten, olisiko tämä oikeastaan loppujen lopuksi niin kuin mun kovinkaan niin kuin hääviteos, mutta ei nyt ainakaan mikään ihan sysipaska. Ja sitten niin toinen Medal of Honor peli Wiille mulla oli jo ennestään tuo, oliko se nyt Heroes vai Heroes 2, vissiin Heroes 2. Ja tää Vanguard, tää on vissiin vähän niinku tämmönen, muistaakseni tämä on myös olemassa Pleikka 2, tää Vanguardi. Ja mä en sitä aikaisemmin tiennyt, mutta tämän käystyttyä, niin tää on ilmeisesti jonkinasteinen niin kuin Pleikka 2 ja Wiille tehty niin kuin scaled down versio Medal of Honor Airborneista. Koska tässä ainakin ensimmäinen tehtävä myös alkaa tämmöisellä niin kuin laskuvarjohypyllä, missä sä voit laskeutua periaatteessa minne haluat, mutta sitten on tietysti myös tämmöinen suositeltu paikka, mihin sun tiimikaveris pyrkii laskeutumaan ja missä sulla on paremmat mahdollisuudet selvitä, kuin jos sä hyppäisit jonnekin keskelle vihon, oli sen konekivää väripesäkkeen tulitusta tai tolleen. Mutta periaatteessa voit niin kuin laskeutua minne haluatkin, ja totta kai kun tämä on Wii-käsinen, niin tässä on paljon tämmöistä niin kuin Wii-moten ja Nunchakun mun käyttöön liittyviä gimmikkejä, mutta niin siitä huolimatta niin ainakin Wii-standardilla vaikuttaisi olevan ihan okkin FPS, niin ihan niin kuin Heroes 2-kin, että niin kudos. Ja jos haluaa Wii-räiskintäpäältä, missä nyt on omat nämä Wii-mote-gimmikkiä, se niin kuin, tai motion control-gimmikkiä, se niin kuin voi olettaa, niin tässä olisi ihan ok-tuntunen valinta. Yksi Wii U-peli, joka muistakin tuli myös omattua pelikauppa pelimuosista, Nintendo Land, eli näitä Wii U:n julkaisupelejä, minkä vähän niin kuin päällisellä idealla oli näyttää, että mistä tässä Wii U:ssa ja sen tuossa Gamepadissa on kyse. Osin tämän ajatellen, että tämä olisi yhden kaverin kanssa hauskaa party monin pelailua, mutta toiseksi niin kuin melkein kaikki minipelit, mitä me tässä kokeiltiin, niin kummikaan meistä ei niistä niin erityisesti välittänyt. Muistaakseni tässä tässä oli joku mun minipeli, mitä me kokeiltiin, mikä oli ihan hauska, mutta kaikki muut oli aika tutteja, että no onneksi tästä maksanut hirveän paljon, mutta tämä oli loppujen lopuksi ehkä vähän huono hankinta. Mä olin semmoinen tämmönen niinku mun huono, niin etenkin niin kuin Nintendon oma partypeli, mitä tullut kokeiltua. Sitten Switchiä. Yksi ensimmäisenä tässä peli, joka sai myös kunniamainan hyvien pelilistalla, oli Astral Chain. Tosiaan niin Platinum Home Studiosin tai Platinum Home Gamesin niin viimeisimpiä näitä niin sanottuja Spectacle Fightereita, vaikka nyt ehkä ihan Bayonettan tasosta lennokasta meininkiä tässä nyt ei ihan ole, tai no, mitä pitemmälle peli etenee, sitä enemmän kaikennäköisiä juttuja tulee, mutta periaatteessa on tässä niin kuin tämmöinen futuristinen poliisi, mikä niin yhdistyy tämmösen niin kuin Legion nimisen tommosen niin kuin mun vähän niin kuin onko se nyt jonkinlaistainen niin kuin henkiolento tai mikähän liian tommonen otus, niin sä niin kuin yhdistyt sen kanssa tämmösen just niin kuin Astral Chainin kautta ja sitten käyttäen sekä sun omia hyökkäyksiä että näiden erinäisten Legionia, mitä sä saat tämän pelin aikana, niin käyttämällä niiden erikoiskykyjä, niin pitää sitten puolustaa ihmisiskun untaa näitä niin kuin mun tämmöisiltä hyökkäyjiltä yliluonnollisilta olennoita, mitä nämä Legionitkin on, mutta niillä oli joku toinen nimi, nyt en muista, kun mulla on ollut vähän taukoa tämänkin pelaamisen, että yhdessä vaiheessa pelaamisen hyvinkin niin paljon, ja huolimatta siitä, että tämä vähän niin kuin putosi parhaiden pelien listalta se, sillä perusteella, että en ollut pelannut tätä silloin vielä niin hirveästi, no jonkin verran kyllä nytkin, mitä muistaakseni tässä voi saada 5 eri noita Legionita, mulla on muistaakseni 3, niin jo kohtuullisen paljon tullut pelattua, mutta ajoittain niin nämä kontrollit on ehkä vähän turhan aina monimutkaiset ja välillä vaatii ehkä vähän liiankin nopea refleksejä tilanteessa,
aiheeseen ja tohon niin kuin nähden. En, vähän ehkä hankala selittää, voi kuulostaa selittelyltä, mutta kuitenkin niin välillä menee ehkä vähän silleen sekavaksi ja sen takia sitten välttyi päätymästä parhaiden pelilistalle, mutta silti niin kuin mun hyvä toimintapeli. Jos on Platinum Gamesin fani, niin kannattaa ostaa. Ja ei myöskään kannata lannistua tästä alussa, koska alussa niin kuin tää oli tosi niin kuin tyly se yksijoukkainen, kun sulla on oikeastaan ollut vain yksi hyökkäysnappi ja se sun Legionis ei pystynyt tekemään oikeastaan mitään sen ihmeisempää, mutta jaksaa pari ekaa aktiapalta läpi ja se sun oma Legioni, niin sille tulee vähän uusia temppoja, sitten kun saa niitä muita Legioneita mukaan, niin tähän tulee huomattavasti enemmän fiilisä. Et jos olet vaikka nopeasti testannut ja todennut, että ei tästä oikein mihinkään, niin kannattaa antaa tälle lisää aikaa, koska tästä niinku tulee huomattavasti parempi kuin mitä alku antaisi ymmärtää. Sitten niin The Legend of Zelda Link's Awakening. No ei ole muuta nimeä, mutta periaatteessa on aikanaan Game Boy julkaistusta Zelda-peistä tämmönen niinku kunnon, tai no kunnon ja kunnon, mutta niinku on kuitenkin tehty remake, jossa on niinku ihan uudelleen tommosella niinku ihan hauskalla chibi-tyylillä tehdyt grafiikat, mutta edelleen kuitenkin niinku perinteisen Zelda-tyylinen top-downissa kuvattu. Hyvin samantyyppinen kuin tuo Link Between Worlds 3DSL, paitsi tosiaan niinku aivan täysin remake ja minkälainen oma pelinsä. Eli tästä mulla on ollut hiukan tauko, mun pitäisi tämän parin palta niin kauan kuin vielä muistan, miten tässä kunnolla pelataan. Ja loistava peli kyllä, vissiin vaan aika tosiaan lyhyt, kun tää on kuitenkin vaan uusi versio Game Boy-pelistä. Ja itselläni tässä yhdessä kohtaa tuli vähän semmonen pitkä harhailuvaihe, mihin piti katsoa sitten guidista apua, kun en tullut tajuneeksi sitä, että mulle niin kuin sanottiin, että mene tähän ja tähän paikkaan, mutta mä olin ollut jo siellä. Ja sitten mä en ymmärtänyt, mitä mä olin siellä mukaan missannut, mutta sitten mun piti niin kuin yhdestä tietystä kohtaa kaivaa lapiolla kuoppa, mitä niin kuin en ollut tajunnut aikaisemmin. Oli sen takia niin kuin ravannut ympäri se saarta tai ihmetelemässä, että mitä mun pitäisi nytten tehdä. Että vähän niin kuin semmosia muutamia, vähän ehkä liisin neljään kryptisiä kohtia, vaikka niin kuin mun olisi vaan pitänyt itse tajuta, koska tässä on semmosia niin kuin hintti-juttuja, mitkä sanoo mulle koko ajan, että oletko se ostanut lapion, jotka pitää tajuta lapiolla, pitäisi jotain tehdä, mutta se sitten just mitä, niin en oikein tainnut, mutta silti niin kun varmaan ainakin sitten jos halvemmalla saa, niin hyvin suositeltava ostos. Sitten vielä viimeisin Switch-peli, mitä mä pelannut hyvinkin paljon viime aikoina, Tokyo Mirage Sessions hashtag FE Encore. Aikanaanhan sitä siis julkaistiin niin Wii Ulle, mulla on se Wii U-versiokin, mutta tuo nyt huomattu, tämä Encore-versio on laajennettuna. En ole itse asiassa Wii U-versiota pelannut omaa alun tutoriaalia juuri pitemmälle. Tätä nyt pelannut pitempäänkin ja vähän niin kuin olettaa kai sopii, kun tämä on yhdistämä niin Shin Megami Tenseitä ja Fire Emblemia, vaikka Fire Emblemista periaatteessa on vaan jaettu vähän niin kuin nämä Mirage-achit, mitä nämä päähenkilöt niin kuin pitää rinnallaan. Vähän hyvin pitkälti vähän niin kuin Personan tyyliin. Ja sitten tämän toinen gimmikki on niin kuin siinä, että nämä niinku päähenkilöt on tämmösiä niinku idoleita tai viihdyttäjiä ja tässä niinku pureudutaan kai ainakin jossain määrin tohon viiden maailman näihin juttuihin, koska näiden pitää oppia paremmiksi niinku kun esiintyiksi, että tämä niiden performa ja sitä kautta nämä niiden miraasit niinku kehittyy paremmiksi. Hyvin niinku perinteinen NRPG, pitäisikö sanoa, mutta niin tosi vetävästi toteutettu ja vammaisi sen takia, kun tässä on Shin Megami Tensei niin tätä mekaniikkaa, eli että sä voit saada merkittävän edun taistelussa, jos isket vihollisia niiden heikkouksilla, ja sitten kun on Fire Emblemista tuttuja tämmöisiä niin kuin ääniefektejä ja näitä niin kuin performia ja tommosta, niin ainakin mulle niin tässä oli tosi hyvää vetovoimaa, ja vaikka on tuollainen huono vammaan arvioimaa ja niin hirveästi vetänyt mukaansa vaikka joku Persona 4 soundtrack, niin tässä kun on näitä tämmöisiä kohtia, kun nämä jotkut päähenkilöt esittää näitä niiden biisejä, niin väittäisin, että tässä on aika hyvä soundtrack myös. Siellä kai jollakin, kun puhutaan vähän niin kuin äänäs popstaroista, tai niin kuin ne on popstaroja tuossa pelissä, ne päähenkilöt, tai ihan kaikki, mutta suurin osa kuitenkin, tai muutamat, en tiedä pitäisikö saada suurin osa, kun päässyt kuitenkaan niin pitkälle vielä.